Moi! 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 Eli mä oon Minttu, Ella, Amanda. Amanda. Ei, tässä on nyt lempilästäripurkkia. Apua! Tuommoinen ambiani tai mikä toi onkaan. Nyt ihan sama. No niin, aloitetaan. No niin, eli Nyt tää on Blame Blasteri ja nyt me avataan tätä. Kuka uskaltaa syödä ehkä kaikkein niinku punaisen. se on hyvän makuinen lopussa. Niin. Me tehtiin äsken se kotikaupassa. Pitää yrittää syödä se apua. Noin kokonaan. Ehkä mä söisin tätä Ui, nyt mieluummin. Eka sininen. Tää on musta. Mä söisin muovi paremmin kuin... Sitten nää hampapompat jää varmaan Biancalle sitten. Onks tää musta vai sininen? Kato. Näin. Se on musta. Sininen! Kattokaa, tää on sininen. Joo. Nyt tuli kaikki ulos, mä otan sinisen. Ensin kaikki pitää ottaa sininen, sitten musta ja sitten punainen. Kaikki on 3 eri lajia, sen takia me ajateltiin ottaa. Eli nyt tää tuntuu ihan todella älältä, mut... Voitko joku avata tää? Eikö saa sitä? En! Siis tää on niin pahaa. No ei Otitko sä jo? Avasin, mutta en mä ottanut sitä. No ei sille voi Ja kaikki mitään, samaan vaikka se aikaan. Kuinka pahaa. Se kaikki samaan aikaan, eli... Amanda, saatko sen? Ota, avaa tää Sannille. Jos mä otan tän toisen. Ella! Mä oikeesti sekoitan ton pikkusiskoon oikeesti niin... No ei tätä saa. No mä kokeilen sitten. Ota sitten vaikka musta. Tässä on yksi vielä. Tässä on sininen. Sininen. Ota sininen. Ota sininen. Sinne on mun lemppari. Ota punainen. Punainen. Ei, kun ottakaa tää musta vai onko se sininen? Musta on musta herukka ja toi on mansikka ja sininen pitäisi olla joku musta. Ei kun vadelma, se on vadelma. Ai, tässä on Sininen. sininen. Se on vadelma. Mä en tyhmä, että mä laitan. Ai niin, N, Y, T. Onko se... Sanotko mä en avannut, älä saa tätä. No sitten älä... Ota punainen. Ei todellakaan. Sakset. Ootas, mä saan tän auki. Onko toi musta? Sininen. Juh. Outa. Onko toi musta? Nyt vaan. Mutta... Sain varmistaakseni, ette tuu. N, Y, T, nyt. Annatteko te mulle mustan? Tää on paha. No, alkaa nyt vähän helpottaa. Tosi paha. No, please. Laittakaa kommentteihin, oliks tää teille. Ei kannata vielä. Laittakaa kommentteihin, oliks tää... Sininen. Oliks tää vadelma paha? Ei tää on vadelma kuin mustikka. Se on vadelma. Ai tää. Niin se lukee vadelma. Ällö. Tosi ällö. Meni sylkeä sen pois. Tässä on sininen. Sitten tulee punainen. Ei kun sitten musta. Ai vielä punainen. Onko sylkenyt jo? Ootko mä en ole vielä suussa? No, kun se oli niin pahaa. Punainen on kaikista pahin. Niin, mutta mulle ei. No mutta se ottais vika. Tää on musta. Ai mun lempiväri vikaksi. No joo. Lempiväri sitten vissiin musta. Onko toi musta? Eikä oo. Mun lempiväri on oranssi. Siinä. Musta. Tää? Mä sanon aina. Mä sekoitan oikeasti. Miksi mä sanon tälle?
Oikeesti. Kiitti. Herätin tonne niinkin, tästä tulee taas pahaa. Oikeesti. No niin, koska älä mene kavennosta. Ei tiedä, mulla on suussa vielä. En ole pois se hyvä neiti. Onko tää niin hyvää? Mulla ei oo. Mä oon sylkenyt sen pois linjan päälle. Äkäks kun tää alkaa? Tätä näen kyllä. Saatte nähdä, miten mä kestän tän. Ja, ota. Tää kamera tippuu. Ei se kuulu. Tai siis tiskaatuu. Noniin. Älä. Teillä WhatsAppia. No tietenkin. Voi olla myös Teillä. Facebook on myös. Me käytetään kans. Ei me vielä. Laitetaan kaikki 3 pastillia samaan aikaan suuhun. Joo. Mä keksin. Koit vedätä se aste, että joku työntää salaat jonkun murron, koska täällä se on tosi vaikeeta. Mutta Ettehän sellainen. ei sitä voi. Niinku sellaisen murolautasen. Tällaisen. Siihen laittaa muraa ja siihen sitten täytyy ottaa naama. Mikä on kananmuna? Ensi viikolla tuleekin Kananmuna haaste. Tää on yksi Blemblasterin haaste. Sillä on 15 minuuttia tai... Kuka uskaltaa syödä punaisen ennen 1 minuuttia? No tietenkin. Ella! Niin, kuka uskaltaa syödä? Ella! Tiedättekö te, jos te ette tiedä mikä on Blemblasti, se on sellainen karkki, joka ensin tuntuu todella palta. Tää on punainen, tää on sininen ja tää on musta. Oikeesti, Ella! Ella! Mitä? Me ei näytä. Niin, nyt ottakaa mustat. Mulla on musta jo. No niin, mä kestän tän. Kun mulla ei oo tätä auki. Kyllä sen auki saat. No. Noniin. Tää jännittää kaikista pahin. Hyi, tää on tosi pahaa. N-Y-T, ei vaan nyt. Ei! Ei, mut kyllä saa nyt syödä, jos haluaa. Siis, Kattokaa mäkin tän. onks sulla esussa? Kenellä on esussa? Mulla on. Ei wow. On. Näitä. Siellä. Niin. Tosi pahaa. Mä kestän tän. Mä kestän. Kestän. Nyt toi ikkuna. Ihan just. Ei vielä. Toi sanoo mun toisen nimen. Koska se on sen toinen niinku. Kutsutaan. Mua kutsutaan Biaksi. Ja mua kutsutaan toks. Millaksi? Ja mua kutsutaan Sanniksi. Vaikka se on mun pikkusiskon nimi, mua joskus sanotaan Millaksi, vaikka se on mun pikkusisko. Oh Oikeesti my toi god. Mut tippu suusta on mut ihan sama. Koska saadaan suuhun. Paha enää. Äiti, mä oksensin tän mulla. Adolin. No niin, hyvä. Suun on nyt. Ei! Sanni ei syönyt tätä. En syönytkään. Ella ei syönyt. Sä sanoit Sanni, ei syönyt. Niin Ella. Älkää sitä niin pian. Ei oo. Anna. Ella. Eikä oo, mun nimi on Sanni. Toinen nimi on Pia ja toinen nimi on Milla. Mä en usko tätä. Mä oon oikeesti Minttu.
Älkää usko. Älkää uskoko, please. Kävitin huomenna, kato tähän vaan. Ota. En ota. Sä et oo syönyt. Sitten nää pitää kaikki syödä. Joo. Okei, sä et oo sit enää mukana. Onpa. Josta sä on. Tämä maistuu tosta vaan ole. Mulla ei. Ei. Sitten punainen. Mitä sä Louko teet? Mä tulin mun sänkyyn. Tuo nukkuu sen pikkusis. Siis se pikkuveli. Tää on mun pikkuvelin sänky siis. Seuraavaksi on punainen. Punainen kaduttaa mua. Punainen on niin paha. Pahin. Onko se nyt punaista kohtaa? On. Monta kertaa. Oon mäkin syönyt vaan yhden kerran, mutta... Musta tuntuu, että nää on ihan Saat mä tuoreita. punaisen? Saat. Sanni ei varmaan syö punaista. En todellakaan. Mä syö. Mä syö. Noniin, me pois tieltä. Pistäkää pauselle, jos mulle tulee niin kirpeä olo. Katsotaan, saanko mä syöt yhtä loppuun. Nyt on kuule paha olo. Katsotaan. Laita se ihan suuhun vaan. Älä sylje! Älä pureskele. Ottiko sä punaisen? Ei. Ota punainen. Apua! Mä oon kohta sokerihumalassa. Omen kotiin. Laita se takas. Ei vittu. Sitten tulee paussi. Me laitetaan nää kohta ihan just sun. Tän mintukaa. Nyt mä katon. Mä katon. Mulla on se katos. Ei mulla edes tätä vielä. Sitten haluan tulla takas. Laitatko sen? En mä voi. Tää on musta. Mä en voi. Eikä ollut. Nyt. Se paljastettiin. Hyvä Bianca, sait sä noin. No niin, mene sinne päin. Me laitetaan kohta. Mä katon niin jutun. Ei tässä Mä oikein oon vieläkin edes. Tää on oikein kivaan näkö. Plain strawberry. Kuka se on? Onko se Bianca vai Lukas? Joo. Mitä kävi? Mitä te söitte? Brain Blasteria vai? Onko se sitten vielä? Miten tommosia karkkeja syödä? Hei? Se sylki vaan. Sylki. Ja nyt sä otat matolla. Se on tossa matolla. Tää oli Sori. tosi pahaa. Kesti hetken. Älkää maistako tonta. Niin kun mä luulen, että se meni oksentamaan. Niin, Ei väärää kurkkuupia. pitääkö mennä? Se meni väärään kurkkuun ja ihan vahvaa, että tosi vahvaisella. Mun on pakko ottaa tällainen. Joo, otetaan vaan umpapumpa, se aloitetaan. Mullakin on vähän. Mullakin. Nyt mä näytän. No tää video oli tästä. Kiitos, Laittakaa moikka. peukkutuksia, jos haluatte. Ja moro.